Miten teidän johtoryhmän kokousagenda rakentuu? Näkyykö siinä strategian tavoitteet? Jos kerran yrityksen strategia purkautuu tavoitteiksi, eikö tavoitteiden tekemisiä pitäisi johtaa kokouksissa? Tietenkin. Mutta, jotenkin tulipaloasiat ja yksikkösiilot vievät fokuksen. Suurin johtaja haluaa tietää, mitä johtoryhmäläiset priorisoi tällä hetkellä. Johdetaan asioita, ei tavoitteiden saavuttamista. Tilanne muuttuu täysin, kun otat tavoitteet agendakohdiksi. Keskustelu etenee tavoitteittain, kukin kertoo, millä tekemisellä edistää tavoitetta. Tämä kannattaa tehdä näkyväksi yhteisellä digitaululla, jossa tavoitteet ovat sarakkeita ja tekemiset kortteina tavoitteiden alla. Mutta perinne on vaaniva peto. Aina on meillä puhuttu ajankohtaisista asioista, kierretty pöytä kunkin kertoessa, mitä on tekemässä. Strategian tavoitteita ei kukaan ehdi ajatella. Hei, luovu siiloraportoinnista ja siirry tavoitteiden tehtävien boostaamiseen. Silloin porukalle tulee tunne, että nyt todella johdetaan keskeisiä asioita strategian mukaisesti.